Erittäin hyvää huomenta kaverit ja tervetuloa taas uuden videon pariin. Meillä Tremediana ja mulla henkilökohtaisesti on ongelma tällä hetkellä. Ja se ongelma on se, että me vedetään kaikki vähän niinku autopilotilla tällä hetkellä. Mä oon vetänyt tän YouTube-kanavan vähän niinku autopilottina, mä oon vaan kuvannut jotain. En oo pistänyt hirveästi efforttia näihin videoihin ja en oo oikeesti niinku suunnitellut tai miettinyt näitä videoita läpi. Ihan pieni hetki, mut siis ja sama pätee vähän niinku Tremediaakin. Et meille tulee hyvin keikkaa, me ei tehdä mitään niiden keikkojen eteen, että ihmiset, asiakkaat soittaa meille. Me ei hoideta mitään niin kuin myyntiä, me ei tehdä mitään, joka sinänsä vie meidät eteenpäin. Me hoidetaan vaan niitä keikkoja, mitä meille niin kuin tulee automaattisesti tai ei automaattisesti, mutta ilman, että me myydään, niin me hoidetaan ne helvetin hyvin. Ja tänään on se päivä, että meidän pitäisi niinku ratkaista nämä ongelmat. Mä oon pistänyt vähän eforttia tämän asian eteen laatimalla meille suunnitelman, ehdotelman, jonka mä tänään pojille esitän. Saas nähdä, jos ne hyväksyy sen, jos ne pitää sitä hyvänä juttuna. Jos pitää, niin meillä on niinku selkeä suunta, mitä ja mihin meidän pitäisi mennä, mitä meidän pitäisi tehdä. Koska tähän mennessä se on ollut vähän... Pitäisikö mun... Niin, mun pitäisi ehkä vähän selittää teille, että miten meillä on täällä asiat ollut. Mut ennen sitä meillä on molemmilla palaverit ja sit palataan... Jossain, missä, mä en tiedä. Ricky Martin menee. Onks mä pöllinyt sun sähkölatauspaikan? Hä? Onks mä pöllinyt sun latauspaikan? Ei se haittaa. Hyvä. Tervetuloa. Kiitos. Väsyttääkö? Mm. Tervetulemasta. Jos teillä on autoja, mitä haluatte myydä, niin tuokaa niitä tänne. Juua tarvii autoja. Et Ismoa voi myydä niitä sitten kalliimmalla eteenpäin. Drip drop, drip drop, drop drip. Haleikä, että tää oli tälleen full panna. Kuukai full panna ei mistään. Full panna. Rikiti mistään kuukai. Ihan vahingossa täys panna. Kiitos Juho, kiitos. Morjens Jakke. 10 kiloa kevyempi ja elämä hymyilee. Tiedätkö Jakke, mikä on paras varuste ikinä? No. Avaimeton kulku ja käynnistys. Avaimeton kulku ja käynnistys on maailman paras tekniikka. Mutta mennään palaveeraamaan poikien kanssa meidän tulevaisuudesta, meidän jatkosta, koska kuten mä mainitsin tässä niinku videon aikana alussa, niin meillä on niinku päätöksiä tehtävänä juuri nyt, jotta me saadaan tää homma oikeesti toimimaan. Koska meillä löytyy osaaminen, meillä löytyy niinku motivaatio, meillä löytyy kaikki. Me ollaan vähän oltu saamattomia nyt, niin nyt mennään Espresso Houseen juomaan hienot kaffet ja palaveeraamaan, kun hienot yrittäjät tekee. Hyvää huomenta. Kalle on vähän myöhässä. Kalle lähti just toimistoon. Okei. Okay. Kalle tulee ihan kohta. Odotetaan Kalle, aletaan palaveeraa ja sitten jatketaan jossain kohtaa. Voidaan itse höyrä, että budjeteringen on ollut loon oksa. Miskä budjeteera loone? Joo, niin sama möötte. Hyvä möötte. 2 tuntia ollaan istuttu mööttaamassa. Mutta oli hyvä möötte. Eikö ollut? Hyvä möötte. Kalle, ehditäänkö tänään vielä jossain kohtaa yhdessä käydä läpi kameralle, YouTubelle vähän, että miksi me aletaan nyt miettimään näitä asioita, verrataan siihen, että miten me ollaan tehty asiat tähän? Ehkä sun pitää katsoa mun kalenterista. Mutta mulla on aika. Mulla on aina ollut kalenteri. Vähän yksityiskohtia pitäisi saada vielä. Muutamat yksityiskohdat pitäisi saada vielä korjattua mustaksi. Mut muuten alkaa olemaan aika niinku paketissa tää auto. Täällä on lisää tuuninkia. Kerro nyt, mitä sä oot. Tässä on joku douchebag, koska sä oot douchebag. Ai tää on tämmönen kameraobjektiivilla. Oikeestaan se mulle hattu menee ja aurinkolasit. Sit sulla on standi. Sä oot saanut standin. Joo. Onks jotain muuta? On uudet renkaat, missä? Uudet vanteet. Ne on himossa. Uudet vilkut, uusi etuvalo. Ensi kesää varten ready. Uusi etulokas. Eikö sä ajat koko talvisin, mä oon ympäri vuotta. Ajat, mä en mulla ajat.
Tiedätkö Ronald mitä? Mä olin täällä kello 9:30 asti eilen illalla editoimassa. Mä olin erittäin dykti ja tehokas. Vähän niinku yhtä dykti kuin tää sun doggo, joka on trat. Mikä on trat suomeksi? Mä en tiedä, mutta se näyttää lampulta. Oot sä lampu? Ai. Lampulta. Silti tommonen positiivinen ja iloinen ja elämänhaluinen. Kenen syytä se on, että se on tommonen? Oma syy. Ai oma syy. Se jäi oven väliin. Ai. Jäikö se oven väliin? Red Bellan Dern. Oot se läheisyyden haluinen? Kipeä. Läheisyyden kipeä. No, vähän se on vähän tommonen läheisyyden kipeä. No vähän tommonen oot. Réveillé pas endormi, demi-lune à qui je crie, à tous mes rêves qui sont vidés dans mon cerveau malade today. Malade today. Faut pas arrêter car c'est la vie, on sait jamais, alors respire les problèmes qui nous mènent. Mitä sä oikein teet? No, mun pitää keksiä jotain, että mä saan niitä tilaamaan mun kanava, niin mä ajattelin, että mä tuun tänne ylös huutaan niille. Sateessa. No niin, en mä tiedä. Toivottavasti tää... Menkää... Joo. MP-kapasta. No pitäis viedä kyllä jonnekin suljetulle osastolle. Mennäänkö syömään nyt? Mennään syömään. Mennään ja sit mulla on asiaa sulle autossa. Mennään syömään. Johonkin fiinimpää. Fiini. Noni. Perusjutuista ja sitten sen jälkeen lähtee. Eli mitä me ollaan nyt suunniteltu eilen ja vähän tänään on, meillä ei ole ollut semmosia niinku rooleja. Me ollaan kaikki tehty vähän niinku kaikkea. Mä oon kuvannut välillä Kalle on kuvannut, välillä Kalle on editoinut, välillä mä oon editoinut, välillä Abbe on editoinut, Abbe on ottanut kuvia, välillä joku meistä on myynyt, yrittänyt myydä, mutta meillä ei ole ollut tommosia rooleja. Niin nyt me sovittiin rooleista. Kyllä. Se on hyvä juttu, koska nyt meille tulee semmosia selkeitä asioita, mitä pitää tehdä. Ja sit meillä on semmonen motivaattori tähän, niinku semmonen, että jos mä hoidan mun hommat, niin sit tuntuu pahat Kallelle, jos Kalle ei hoida. Tai toisinpäin, niin sit se saa meitä kaikki vähän niinku tekemään. Joo, me aletaan ottaa tää meidän touhua vähän vakavemmin nyt poikien kanssa, mutta myös minä näitten YouTube-videoiden suhteen, että mä alan niinku pistää enemmän efforttia näihin, mä aion suunnitella näitä paremmin. Nyt on oikeesti tällainen hyvä hetki ja aika alkaa oikeesti tekemään jotain, koska talvi on tulossa ja talvella ei tapahdu hirveästi yhtään mitään, joten jos teillä on jotain, mitä te olette miettinyt, että teidän pitäisi tehdä, niin tehkää, tiedätte. Joo, tehkää, ihan sama mitä sanon, tehkää. Kiitos, että tykkäsit... Kiitos, että katsoit tähän asti. Tykkää videosta, tilaa kanavaa ja nähdään ensi maanantaina, kun seuraava video tulee ulos. Jatketaan. Hei, moi.